Tää koko tarina alkoi kun yks frendi alkoi tubettaa. Samalla mä aloin heti seuraajia luretaa. Kun oli heitetty parit keinu backiin, niin aika moni mukana vaan jo näki ei. Silloin mä hiffasin, et biisit on se juttu. Rustasin trackia ja ostrakki oli tuttu. Kun kanava edistyi, niin toin vielä videoshowlla. Silloin klippi gualitti 0,0. Mä haluan parempaa, en sitä saanutkaan. Koitin mietin, että miten vois parantaa. Vuosi vierii Jiri kanava. Edistyi aivan hito hyvällä tavalla. Mä äänitin kännykällä, kuvasin kännykällä, editoin kännykällä ja julkaisin kännykälle. Kaukaisuuteen katsotaan ja välit sinne korotaan. Mä koitin saada parempaa, mut en sitä saanutkaan. Kaukaisuuteen katsotaan ja välit sinne kaadetaan. Mä koitin saada parempaa. Me leikittiin luokkaan kovimpia. Me haukuttiin alempana olevia. Sit väli me saatiin vaan turpaa. Sitten mentiin itkee johonkin fucking nurkaa. Sen jälkeen me mistään ei opittu. Jatkettiin vaan samalla kaavalla. Iho jäi lopulliset haavat. Vai joskus 2 vuotta sitten voinut ajatellakaan, että mitä tästä oikein tulekaan. Väsin friendikka, jotta green screeni tehtiin aivan hito huono biisi. Lumikasas me riehuttiin vaan. Puhelimet huono, ne alkoi kuvaamaan. Kuvalatu 360p. Elämä hitaasti eteen vaan etenee. Elämä hitaasti eteen vaan etenee. Ei. Kaukaisuuteen katsotaan. Kaukaisuuteen katsotaan. Ja sinne kaadutaan. Mä koitin saada parempaa, mut en sitä saa.